Murumaista hyvää huomenta kaikille. Kello on jotain 10.43, kuten videon kuvan teille. Sinne YouTubeen. Jäin ihmeellistä unta. Olin puusavotassa. Puusavotassa. Olisi laitunut astiat liikkumaan, mitä erillä, mitä käytin. Mukavasti on, että on puhassa astia. Oottelen tässä kun kahvin kiehuu ja se aamu kahvin juonti. Tänään teen teille tuon. Jolle ja kastikki. Lopetan teille. Oli jo 20 teidän makaronia. Ja sitten vielä... Aini eilisestä kauppakassivideosta en muistanut jäi mahdollistuskassiin vielä. Silli! Sinappisilli, se pitää sitä siihen vähän... Kärppänä on täällä. Joo, kuvattaa taas päivän mittaan uusia videoita. Ainakin se ruokavinkki. Tekee olea kastaketta ja makaronia. Minä toivotan Murumasta päivän jatkoa, moikkaa!